On hyvä lähteä kaupungille pikkupennun kanssa vähän tutustumaan erilaisiin pintoihin ja materiaaleihin. Tässä videolla meillä on 12-viikkoinen pentu, joka käy tutustumassa Mikkelin kaupungin erikoisuuksiin. Niin torilla, ostoskeskuksessa kuin pikkupuutarhaseikkailullakin. Rapuissa varovasti ja koiran luonet sekaten ja makupalalla palkiten. Hissillä sitten alas. Kaupungissa onkin monenlaisia erilaisia pintoja ja näkymiä, mitä on hyvä opettaa sitten nuorelle koiralle. Ostoskeskukset tarjoaa erilaisia hajuja, pintoja sekä erilaisia ihmisiä ja skuutteja, pyörätuolia. Joskus lapsen leikkipuistot on oivallisia paikkoja myös totuttaa pentu erilaisiin ihmisiin ja jotkut pennut ei välttämättä ollut lasten kanssa niin paljon tekemisissä. Melkoisia seikkailuita löytyy kaupungista. Koko retki on kiva kruunata jäätelöllä.